Terve, mä oon kuvataiteilija Ville Räty ja vastaan taas pitkästä aikaa usein esitettyihin kysymyksiin. Mutta aika usein kysytään, että onko mun maalaukset jostain tietystä paikasta. Kun niissä on aika paljon tämmöisiä tunnistettavia piirteitä, joku maisema, joka voisi olla jostain. Tai saattaa tunnistaa jopa Helsingissä kaasukello tai Lahden radiomasto tai joku muu ratapiha. Mutta kaikki mun maalauksissa esiintyvät maisemat on suoraan mielikuvituksesta oikeastaan luotu. Ja niissä on kyllä viitteitä paikkoihin, jotka voi todellisuudessa olla olemassa. Mutta ne ei suoraan ole mistään. Tietysti taiteilijana kierrän paljon paikkoja, missä on niin kuin kiinnostava maisema ja teen havaintoja. Otan tosi paljon valokuvia itselleni tavallaan niin kuin muistikuvaksi. Mutta yksikään maalaus ei ole koskaan syntynyt niin kuin suoraan valokuvasta. Et pikemminkin mä lataan niitä aiheita mun niin kuin mieleen. Ja sitten mä annan, kun tänne työhuoneelle tulee, niin asioiden tulla sieltä muistista ja mielikuvituksesta, ja ne saa värittyä siinä matkalla, niin ne ei tarvi mennä niin kuin oikein. Ja se on tavallaan semmoinen nimenomaan ehkä se kauneus ja ihanuus siinä maalaamisessa. Että sä oot täysin vapaa tekemään mitä tahansa ja virheet on sallittuja ja ne vaan luo niin kuin kiinnostavaa jälkeä sitten, kun tulee semmoisia asioita, jotka ei ole aivan niin kuin paikallaan. Ja mä itse ajattelen, että tavallaan tämmönen tietynlainen teollinen maisema, mitä mä maalaan, niin se on semmoinen ihmisen rakentamisen niin kuin arkkityyppi. Että vaikka siellä on näitä tunnistettavia yksittäisiä kohteita, niin lopulta se on kuitenkin niin, että kun sä tuut Roomaan tai tuut Berliiniin tai Pariisiin, niin siinä on aina semmoinen tietynlainen jättömaa ennen sitä kaupunkia, mikä on usein graffittien täyttämää, ja siellä on paljon ruostunutta rautaa. Ja sieltä löytyy näitä kaasukelloja ja voimalinjoja ja muita. Ja tämä tietysti toistuu niin kuin ihan ympäri maailmaa, että on niin kuin aika lailla semmoisia niin kuin globaaleja nämä aiheet sit lopulta. Mutta tietysti kuvaa sitä urbaania maisemaa ja ehkä jossain tapauksessa vähän heitteille jätettyäkin kaupunkitilaa. Mutta tietenkin niissä jokainen saa nähdä ja näkeekin niitä tuttuja paikkoja ja yhdistää niitä joihinkin itseään lähellä tai oleviin niin maisemiin tai paikkoihin tai joihinkin, mitkä herättää muistoja. Ja se on tietysti ihan oikein sekin. Kiitoksia. Palataan taas uusiin aiheisiin.